Brawl Starsia. Ja joo. Mennään pelaamaan. Okei, missäs mun Brawl Stars? Siellä. Okei. Toivottavasti te kuulette mut nyt. Sitten. Mä en ite tiedä kuuletteko te mua, mutta joo. Mennään Bravliin. Okei, Paavo. Odottakaa hetki. Okei. Tässä me saadaan kolikoita. Krediitit tulee 1700 300 pokaalia eikä. Joo, joku varmaan tietää. Mulla on Cordelius, Spike. Sillä jo, no on sillä jotain. Pyro Spike, Naamari Spike, Sakura Spike. Tykkään tästä Naamari Spikeista. Boots, Clancy, Ruffs, Squid, Berry, Colette, Jackie, Int, Edgar, Penny, Dynamite, Jessie, Poco, El Primo, Brock, Colt, Nita, Shelly. Ja kommentoikaa tähän videoon, että minkä tyyppin te haluaisitte muun tyypeistä. Tai jos teillä on joku mun tyyppi ja kaikki tyypit, niin joku skini, jota teillä ei vaikka ole. Tälle Spikelle, Cordeliukselle. Mitä mulla on? Sitten Clancylle. Mulla ei ole Clancylle kyllä mitään pitäisi ostaa, kun mulla on blingi. Voitais kyllä ostaa, mutta ei. Dynamiteille mulla ei ole. Sitten no Shellylle tietenkin on ryöväri Shelly, jonka saa. Anna ekana päivän kuluttua vastasi. Mulla on Rujoprimo. Mut tänään me pelataan kyllä Cordeliuksella. Mulla ei oo kyllä 1000 kolikkoa ja 978, mutta myrkkysieni Cordelius on kyllä hieno. Esim. Tää. Ei toi vaan siis tää. Tää on kyllä hieno. Tänään pelataan noita harjoittelualueet, niitä harjoittelupelejä, noita harjoitteluotteluita Mikolla. Koska Miko on se, jota mä haluaisin, mutta mulla ei ole Mikoa. Joten tänään pelataan Mikolla. Ääntä ei ole sen takia, koska muuten mä en pystyisi pistämään mun ääntä itse tähän. Okei. Onkin kaappaus 3. Okei. Se on Cordelius. Koltti. Nyt sieltä tulee vähän. Nyt on vähän kyytiä Koltti. Ottaa Brokki. Okei. Ja sieltä tulee Brokki. Oi joku. Joo, siellä on tämmönen täällä. Ei vittu. Miksi tää näyttää tätä? Niin sieltä saat Koltin muut kyyti. Oi joku. Okei, siitä Brokki ei mitään. Ja sieltä Cordelius saadaan. Okei, no niin mukaan. Oi jumaa, mä tappaan tää Brockin tosta. Oi, ja siitä vedetään mun superikkättyä. Oi jumaa, ei peli. Okei, ei me saatu enää loppu. Laskentaa vai loppusuora mikä. Okei, nautat. Joo, mä tulin tänne Star Parkkiin. Kattokaa. Näettekö te mihin mä hyppään nyt? Siinä on toi homma, toi kuninkaan kruunu. Sehän on Moella, Ashillä ja Chromilla. Se kupake. Se on myös tässä kentässä. Mä en oo, siis toi ei mikään pakka, mä vaan ite just tässä kentässä. Oi. Onko tää katsoa nyt? Ja mä saisin! Mikä siinä? Niin ja sitten heippa Brokki, mut toivoa tuntee. Ja siitä Brokki. Ja ei se oo Miko ihan open. Siitä oi jumaa mikä siivi. Bro. Ei oo totta mikä nämä sivu.
No niin, ja voi perkele. Mä saan siivottu perkele. Se oli harjoittelu. Mut joo. No heippa. Nähdään ensi videossa.